Terve! Juomatestissä olisi vanhan ajan perinteinen varelma mehutiiviste. Ja minä sinne kuplavettä laitoin sekhan. Sieltä tulee pieni tuommoinen vattutuoksahdus. Kokeillaanpas maistaa. Oi. Tekipäs se hypyä. Aika hyvä tommonen vattumaku. Ei oo mitenkään semmonen hirmu Esa-Anssinen. Tämä on aika maukasta. Joo. Tälle vois arvosanaksi nakata 4/5. Todii, olokaahan ihmisiksi. Se on moro.